Martista nyt aihon pienen laulun laulaa, kas Martissa ei tartte olla kastamatta kaulaa. Eihän, Eihän pieni napanteri pienen, napanteri pienen miestä takaperin, takaperin. Korkeintaan, korkeintaan voi viedä yksi no sanokkaan. sanokaan. No, sanokaan. talolla se aika hyvin luistaa, jok on siellä kerran käynyt toistettulla muistaa perällä on vapaa. Siellä lemmettären tapaa ja hamettuskin ulottuu, no enpä sanokaan. Naisilla on siellä erityinen boksi, jota voisin nimittää vaikka korjausaitioksi. Naiset siellä maalailevat, nenänsäkin puuteroivat, korjailevat valuvia, no enpä sanokaan. Kevällä kun laivat saapuu ulapalta, silloin eivät naiset enää maissa olla malta. Laivoissa he viihtyy, kunnes lahti riittyy, mut minulta jos kysytään, niin enpä sanokaan. Jopparit kun maihin viinalastin sousi, silloin joka pehikosta nappi nousi. Sakko lappu käteen ja osula reissu eteen, mut minulta jos kysytään, niin enpä sanokaan. Hongan Hångan rannan, rannan kesäillan, kesäillan häly oli suuri, siellä hän ne vaimoparat ukkojansa huusi tyttölasta kaksi, jono metsään, metsään asti, asti, mut minulta jos kysytään, niin enpä sanokaan. Martin Niemi vihdoin pesee kasvojansa, yöjuna jättää jo tielle kuntejansa. Repola se kaataa, vanhat uuden tieltä, Kohta kai se pötkähtää jo mahlakaartokin. Rannassa on vielä parakkeja kaksi, joskus siellä vierailee myös poliisien taksi. Mopomies se karkaa, voi poika parkaa, mutta minulta jos kysytään, niin talutti se vain. Syksyllä kun häipyy laivat ulapalle, silloin tyttöin mieli painuu surutaakan alle. Nyt jo heille kelpaa Martin Niemen mieskin, mut kesällä jos kysytään, niin eipä kelpaakaan tätä pientä laulua aina voisi jatkaa. Aihettahan kyllä riittää aina pitkin matkaa. Reissupojan vaiheet on monen laulun aiheet. Mut minulta jos kysytään, niin enpä sanokaan. Martista nyt aion pienen laulun laulaa. Kas Martissa ei tarvitse olla kastamatta kaulaa. Ei hän pieni napanteri, pienen miestä takaperin, korkeintaan voi viedä yöks, no enpä sanokaan.